Hei vei, hammaton läski tuossa sai vanipaketin. Ja tuota, tämä on tullut heijälleen Lissulta tuolta pääkaupunkiseutulta. Joten ruvetaanpas aukaisemaan pakettia ja katsotaan mitä sisältä löytyy. Pakettisi on niin iso. No, aukiahan nyt. Makoisia hetkiä te Lisu et lapset. Nonni, katsotaanpas. Pyllyn paras kurakakku juusto. Minä en muista kuratuotteesta ole tykännyt mistään, mutta kyllähän se pitää testata. Kunnon potikka soijasoosia. Ja minä en ole mistään soijatuotteesta tykännyt. Se Kikkimanninkin soijakastikki, niin se on ihan hirveetä. Sitä ei pysty käyttämään mihinkään. Hyhyh. Toivottavasti tämä olisi parempaa, mutta minä vähän epäilen kyllä. Jahas, kelloksin muroja. Rosen kakkonen. En ole noita piirrettyjä muuten nähnyt tai animaatioita. En ole varmaan ainuttakaan Pixarin ja Disneyn noita animaatioita nähnyt sitten 80-luvun lopuun. Esimerkiksi Leijona kuninkaat ja muut, niin on kaikki näkemättä, koska minua ei oikein hirveästi nuo lasten elokuvat kiinnosta. Mitä hitsiä? Jauhomatoja. Joo. Täällä. Jaha, täällä on tämmöset Rossit. Mä tuleekin tarpeeseen, että mulla on edellisissä, niin on golf-versiot, että niissä on pohjissa 18 reikää. Mutta joo, nämä ihan hyvät aina kiskattaa kinttuun, kun niin menee saunavuorolle. Kyllä. Snaskdown tettys ketchup lavouri. Kepsutin sen makuisia snaskeja. Jaha, ei muitakaan tullut ennen maistettua. Niin ihan hyvä juttu, että niin pääsee uusia makuelämyksiä testailemaan. Täällä on maustamaton kurakakku. Pyllyn paras. Jaas, noilta minä en kyllä hirveästi odota suuria makuelämyksiä. Mutta kyllähän niitä tulee testattua. Ja jos niihin päälle pistää vaikka jotain maksamakkaraa, kinkkua, juustoa. Ja pistää niitä semmoisen tämmöisen kasan yhden kakun päälle, niin kyllä ne sitten varmaan ihan syötäviä on. Täällä olisi käsisaippua pliviltä ja on pistänyt tuohon varoituksen vain ulkoiseen käyttöön. No,
Sitä ei tiedä, kun tämmönen hullu on, että niin tuleeko tätä sisäisettikin testattua, mutta katsotaan, jos innostusta riittää. Jaha, fuusilliä. Elikkä presto paskaa. Pastaa. Joo, nuo on ihan hyviä tuota tommosia makaryntejä. Ja sitten täällä on toinen, niin penne herikate. Nuihinko paistelee jauhen lihaa sekaan, niin oikein, niin maukasta. Maukasta on. Ja sitten täällä on Watserin Domina Mini ja Turkish Pepper. Vähän Dominaa. Ja sitten täällä on Watserin Domina Mini. Täällä on solanmakuinen. Tätä en varmaan muuten ole maistanut. Tätä Turkish Pepperia mä taisin maistaa, jos en ihan määrin muista, mutta tämän sola on uusi. Mielenkiintoista. Tässä on joku sparkly-pitees. Onpas siinä vähän geimäinen pakkaus, mutta no. Ja sitten täällä on Meua Moonlightin ranaattiomena mansikki. Joo, mehu on aina härpeeseen. Ja sitten täällä olisi kännikala, tonnikalapalat öljyssä. Pari purkkia. Tonnikalat aina maistuu. Mikä tämä on? Star Wars muovinen pöytäsuoja, pöytäliina. Sillä saa ilmeisesti tämmönen joku koristeellinen, että jos on juhlat, niin saa pistettyä pöytälle vähän tuota Star Warsia. Ja sitten täällä on nuuteleista on näitä maustepussukoita. Nämä on ihan hyviä tuota makaryn sekaa heittää, että saa vähän makua. Ja sitten täällä olisi Eloveenalta 3 kappaletta. Nyt annos pikapuuroa. Valkosuklaa ja mansikki. Jäsa. Puuroa. Sitten jälleen pastaa konsikkiä ristististe. Ja sitten on spekuttia. Sitten taas pasta riittää hetkeksi. Grisellan heti valmis basmati riisi. No niin, kriisiäkin tuli. Lord Nelson Saramello. Jahas. Imeksi tilan teepusukkata. Multivitaa. No niin, saa vitamiiniäkin. Herroppaan. Ja lisää pasmatin kriisiä. Ja taas tämmönen keipatukka. Ja täällä oli vielä yksi tonni kalapurkki.
toinen tällainen teepulsukka. Hatukoita. Alpen ruitnut et sosolate. Pähkinää. Alpen laitti. Kato. Summer ruitsi. Ja Alpen laitti sautet saramälli. Sitten täällä on kotivaran pornosnaski. Ja kotivaran snask salami. Noin. Semmoisen Liisa minulle lähetti. Kiitoksia vaan kovasti paketista. Oikein miellyttävä oli. Paitsi muutamaa tuotetta, niin joo. Ja semmoista. Joo, mutta kyllä mullekin muut saa paketteja ja lähetyksiä ja lähetellä. Osoitetiedot löytyy tuota kanavan tietoja välilehdeltä. Mutta kiitoksia vielä Liisulle ja terveisiä kekaroillekin sinne. Mutta jotta paketin aukaiseminen ei olisi hiljan terveellistä, niin otetaan pieni hirviö Lewis Hamilton. Tekipässä hypyä. Noin, hyvät lauantait kaikille. Se on moro.